Moro! Ja terve vaan kaikille. Tässä on taas Venska Poikkarna ja lähdetään taas. Jatketaan vähän tätä meidän yhteistä matkaamme. Elikkä viimeksi lähdettiin liikkeelle sillä, mikäli olikaan, se oli junaa, sukellusvene Sydämi ja nyt päästään tämmöiseen huvipuisto Sydämiin kaippaan. Whoa there! Now better apply the brakes unless you're aiming to dash yourself against that glacier up ahead. No sehän oli siis meidän idea. Ihan alusta lähtien. Läpi vaan! Ei se tietenkään mihinkään lähde. Mennään sitten tsekkaan tämmöistä. As you can see, Chief, the station here's iced over. To reach Eleanor Lamb at Fontaine headquarters, we'll have to clear the way. Now, in order to clear that ice, you'll need a plasmid like a handful of hellfire. We used to sell a fine old product called Incinerate in the amusement park up yonder. Go on, find a way in. I've already been on all the rides. Isot portat. Leveille ihmisille. Mahtuu paljon kulkea. Hyvin suunnitellut portat. Joku kämppi oli tossa, pöllittiin vähän sapuskaa. Ja hei, kato. We will reborn. Me tulemme uudellaan pornosti. En mä tiedä. Eleanor is progressing brilliantly. My physical participation in her birth was kottoni taas siellä. It is vital that I am unhindered by Grillimaisteri tulee. bias. Tai I sähkömies. will be, above all, her intellectual progenitor. Loyal not to her, but to the people she will ultimately save. But I admit, it is with some measure of pride that I review her marks in standard intelligence tests. As an agent of our beliefs, Ne on kyllä tuskallisen pitkiä nämä päiväkirjat. Tekis vähän lyhyempää päiväkirjaa. Kiitos. Tää on joku leffateatteri. Turvallisuus siitä. You're a rare old model, son. Alpha series, I believe. Alpha-sarja, totta kai, mitä muuta. Full of scientific wonderments just like you. And if we can sell them to the world at my paras. price, well, curing your condition ought to be a cakewalk. Once we find Eleanor, the sky's the limit. The sky is the limit. Upgradeauksia. No lämää tietenkin, mitään muutakaan minun haluttais lisätä. Lämää. Tuli jotain nappuloita tuo. Tosiaan, se hyödyttää tosiaan. Tulee paljon kestävämpi tuosta porasta, kun lisää sinne pari nappia. Tehot kasvaa heti monta kierrosta sekunnissa. I was hired to engineer a park the likes of which no man has seen. And now you're fired. All I do is watch over it like a grizzled sheepdog. My first line of mechanical puppets made the children here coo with wonder. But Ryan thought my vision was immature. Antiquated, he said. This place could have been something magical. But instead, he turned it into a school. No, a cathedral. Dedicated to himself. Nice, kaveri tekee katedraali itselleen. Siinä on kaverilla kyllä egoa. Kato hei, skiriukka. Tuu tänne. Oho. Kato, se on serkkupoika. Santeri, moro. Tuu näkyville. Mä en niin saatu ujoo, mä unohin. Sori. Otetaan pääsylippu. Jam dandy. That'll get you in the park. Tähän tuokin But tarkoitti mukaan. buying Incinerate's gonna cost Adam. It's a sort of genetic goo that lets you rewrite whatever God gave you. The little sisters carry the stuff, as you know, so you'll need to locate minikoni. Mä otan I sen. heard whispering near the El Dorado Lounge. Nyt on kyllä tulivoimaa. Puistolle, lähetään puistolle. Tuo on kyllä varmaan aika hyödyllinen vekotin tuo minikoni. Hyökkäykseen! Ei muuta kuin jonoon vaan ja hampaat näköiselle. Kyllä mä en sitä hoida. Laitetaanko sulle kiskot? Hei. Sullekin. Näytätte kaikki nyt ihan samalta. Se on kumma kun ne rentoutuu noin paljon. Mä annan niille vissiin vähän liian vahvaa puudusainetta. No, eipä tuu haittaa.
Lippu sisään ja ovesta. Ei. Ulos, ei. Brum bum tidi! Hei, ilmaisia maistiaisia, mä rakastan niitä. Aha. Liikkuu nopeammin. No. Mikäs siinä? Tuolla on joku saaterin reikä. No. Varmaan otan lämää, jos mä tosta tiputan itteni. Armori painaa niin sairas. Pääseekö tästä läpi? Staff only my butt. Ei sitten, mulla on jättiläispora, eikä sillä voi tehdä mitään. Paitti korjata hampaita. Nyt on tosissas. Taas tämmönen. Thanks for useless information, bro. Oh, siis. Yay, sleepover party! Niin, lapset. Muistakaa, lapset. Sylkekää purukumi pois, että te tukehdu niihin, kun riehutte siellä hoplopissa. Turhaa. Miks mä näytän saksaa? No nytte. Nyt ei tullut turha. Oliko lottovoitto, kun saan noista jotain hyödyllistä? No, moro! No, tonne pitää mennä. Mennään vähän tutkimaan sitä ennen. No, mitäs täältä löytyy? Asiakas! No. Vahingossa tuli jotenkin väärää heimo. No ei se haittaa, puudutetaan sekin. Noin. Hyvä musiikki, sopii taustalle samalla kun tekee töitä. Alkaa oikein väsyttää, kun kuuntelee tämmöstä musiikkia. Kassakaappi, kuinka kliseistä. Ja olipa yllätys. Pistä keikkaa. Hälytys! Anne puudutetaan eka toi toinen ja sitten haksataan. Osuiks? Jes. Joo, tarkasti. Nyt on puolella hetket, kun nää pystyy sammuttaa nää hälytykset mulle. Käy laittaa... Niin joo, tosiaan. No perkele! Ei paineeta. Ai tuolla on sininen. Kyllä mä lämää kestä. No mitäs? Oho. Heippa! Oli hauska tutustua. Ei jää kaipailemaan. Menkää kusseen siitä. Maapää. Hei! Ilmaisia apujoukkoja lisää. Mä haksisin se yhden jo, mutta haksataan nyt tämäkin. Siellä oli vielä joku hengissä. No ei oo enää. Jättääkö ne toi yhden sitten henkiin? Näköjään. Jaa. Olipa vaikeaa. Siinä oli kunnon puzzle. Jahas. Kiitos. Ja taas! I know the surface, Eleanor. I spent half a lifetime there, in service of the common good. But then, I heard Nämä on niin säälittäviä. Jaa, tää on joku Hiroshimassa työskennellyt tää lamppukaveri. Nahan moro! Kiitos. Surkee sihti. Miten huono sihti voi olla melee-aseella? Ei tarvitse kuin huikita sitä johonkin. Oho, purkka-automaatteja. Omnom. Dam, kimi, kam. No ei sitten. Täällä on joku kartta. Missä me ollaan? Me ollaan matkamuistoissa ja me vissiin mennään tonne, mikä lie olikaan, tommonen näyttämö.
Asia kiitos. Rivettejä. No voi että. Hennustaa ja siisti. Mitä tää sanoo? Well, I hope you have somebody to carry on your family name. Mitä vittua tuo oli oleva? Et oo tosissas. Meni dollari siihen. Jätkä vaan vittuilee. Tommonen koneellinen vittuilija. Tää hemme. No. On meillä dollareita tuhlata. Ei sillä mitään. Joo. Oli vähän otettu jotain juota. En oo varma mistä mä ajoin. Se oli varmaan desinfiointiaineesta, kun meni vääniin sekaisin. Joo, nyt on hyvä olla. Loistavaa! Kaverin maksa on kunnossa. Joo. Joo, sitten mennään tänne. Taas leveät portaat ja puhetta oven takaa, ei yhtään epäilyttävää. Moro! Turrentti, nice! Haks. Haks pro, noin. Joo. Nyt tuli niinku... Siisti. Wow. Nyt on siinä... Joulupukin pikkuapurkki lähti sinne riehumaan. Saateni mun korvat. Herra Jumala, mikä tuo oli. Bla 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 bla. Ei tarvi mitään ostaa. Ai hitto oikeesti, oliko ihan pakko? Täällä on näitä plasmitseja. Sitten täällä on ne videot aina mikä näkyy, niin... Telekni siis ei oo ihan toimi. Siinä oli joku korjaari näkyy siinä. No tää toimii. Tää on... Minä tiedä mikä tuo on. Saa vissiin vähän myöhemmin. Pick your plasmids. Get stronger. Pakaasti. Siellä oli naapurin mummot jäissä. Eiks ei mitään. Ja katos perhana. Päiväkirja. Ei oo kyllä löytynyt vähän aikaa. We lost another of the Alpha Series protectors today in testing. Somewhere outside the city limits he simply vanished. For these men, Rapture has no walls. We must find a method of conditioning them against abandonment of the Little Sisters. Something physical, possibly even lethal. The lab aides are starting to call them Big Daddies. Perhaps there's some genius to that. Bonded pairs, connected by a love that kills. Boring. Jop. Hei, terve poika. Mä luulin, että ne puhuu ne on jotain jenkkejä, että nää puhuu englantia, mutta ei. Nää puhuu Indokiinaa. Hyvin koodattu taas. Aha. Täällä on taas vissiin joku apuväline. Until you arrive, Father, I'm trapped here. Smuggling these gifts out is the most I can do to help. Ai että kun on huomaavainen tyttö. Kiitos. Ja jätit mulle vielä yhden päiväkirjakin kuunneltavaksi. Ohoi, lämä. No tää oli aika hyödyllinen kyllä. Lisää lämää vaan. In ethical psychiatry, we must account for... Eleanor Lamb speaking. Mum says I'm not to play with the other children because they're being raised on a diet of dog eat dog. I wanted to see these dog eaters, so I waited until Mum was gone and went out to find one. And guess what? The dog eaters wear human skin. It makes them look just like us. Hei, morjes! Now that Big Daddy won't bite until you do. But to get to level 6, you gotta put the old boy down for good. Pure sun persuksi! Ahas, elikkä pitää kaataa tää tammi tosta ja ottaa tyttö syliin. Tää ei kyllä vaikuta yhtään lailliselta, ei yhtään. Joo, tää on niin väärin. Tää tuntuu nyt jo pahalta. I found one of those children at last. Filthy dress, all alone. I approached
approached her, praying that it was my little girl. But she was gorging herself on blood from a corpse. It wasn't her. I stared, just reeling. And then that skinny, armored freak that took Cindy jumped me, shrieking like an animal. Miksi mulla ei ole tommosia jänniä ääniefektejä? Mä haluan kuulostaa tommonen, jos mulla olisi tommonen ääni, niin mä kuulostasin noilta splicereilta, jos mulla olisi tommonen ääni. Otetaan tästä joulupukin pikkuapulainen. Tonkin armori painaa varmaan tonni. Niin se meni. Nyt pistetään kaveria muusiksi. Tänne sieltä. Mihin se meni? Meni karkuun. No siellä. Moro! Nyt tehdään kaverille kunnon. Mitä se tekisi? Porataan rei! Ei vittu, ei se toimi. En mä keksi mitään hauskaa. Sanotaan vaan, että hoidetaan hampaita! Ai, et ole huono juttu. Take a breath, son. You did it. Now, just let her ride on your shoulders and she'll trust you like her own daddy. Like her own daddy. Tuuppa pikkutyttö mun sylkkyyn. Lähetään tonne naapurimetsään. We're in business. Now, there are corpses all over Rapture, and little Dimples there can sniff out the atom on them. Find one. Moro! Operamuoto. Näille kyllä pitää keksiä joku uusi nimi. Splicer on liian huono nimi. Tää kehittää jotain uutta. Heboja. Hebo on liian mainstream, ei sitä voi käyttää. She's got a juicy one, but when she starts draining out the atom, the splicers will come running. Be ready before you set her down on that body. Siinä niin. Ihan rauhassa niin Isukki tässä kattelee ympäristöä. Hei, ootapa lammas soittaa. Hiljaa nainen! It is fitting that you expire here. One more forgotten curio in Ryan's shrine to the self. No, siellä tullaan asiakkaita. No niin. Tulkaa vaan jolossani. Hoidetaan kaikkea homma kerralla kuntoon. Tämmönen hoitopiiri. Noin. Varataan voimia ja 1 ja 2 ja... No. Toi sitten. Meni kompo rikki. Combo breaker. Pää. Pois. Vitsausvälineitä. Nice. Tulkaa vaan läpi. Kyllä mä teistä kaikista teen. Mä teen peiton teistä tällä kertaa. Noin, työ oikein rähinällä tulla. Noin, yrittäkää vaan. No, vittu. Ei osu, ei sitten millään. Päivä tuli mukavan rauhallista. Oi, että oikein hiljaisuus hivelee korvia. No ei hivele enää. But a plasmid costs a bit more atom yet. Keep it up. Yeah. Ei, mistä tuo tulee tuo ääni? Oho, meillä on massia, me voidaan tuhlata. Ostetaan oikein kunnolla kaikki varastot täyteen, kun tätä massia on sen verran. Vieläkin riittää, ei muuta kuin kauppa tyhjäksi vaan. Nice. Nyt rompakkoon mahtuu vähän lisää rahaa. Mikä idea on pistää lompakolle maksimikapasiteetti? Mikään ei kyllä ärsytä pelaajaa niin paljon kuin se, että et voi saada enempää rahaa, kun sun lompakko on täynnä. Eikä sitä voi edes kehittää. Jaa, mutta eiköhän me lopetella tällä kertaa tähän ja tykkäilkää taas edelleen ja tilailkaa ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja Svenska Poikkarna out.